No heippa vesimerkit. Lähdetään liikkeelle ravusta. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti ravulle tähän hetkeen? Kiitos, kiitos, kiitos. Ja me lähdetään tekemään semmoista kolmen kortin tulkintaa. Tämä hetki, menneisyys ja tulevaisuus. Tämä hetki. Hengitä. Hengitä, hengitä. Ota taukoa. Joku teistä, ota taukoa. Mulla tuli sauvojen kymppi. Kortin kuva tähän mieleen. Jollekin teistä. Et siellä on jonkinlaista taakkaa liikaa. Ja se taakka pitäisi laskea alas. Ottaa hengähdystauko jostakin. Mutta ei kaikilla. Katsotaan eteenpäin. Joo. Kaos ja konflikti. Kyllä mä ihan oikein näin. Siellä on jonkinlainen taakka, joku kaos, joku muutos. Ehkä joku sellainen, jota vastaan sä ehkä taistelet. Joku teistä. Ja nyt tää kaos, konflikti, mikä se ikinä onkaan. Sun oma sisäinen. Sun oma sisäinen joku ristiriita. Onko siellä joku juttu? Tavallaan, että sä oot koittanut niinku jotain saada väkisin tapahtumaan. Joku taakka pitäisi laskea alas. Antaa uuden tulla. Tässä hellittää otetta jostakin. Joo. Never ending story. Päättymätön tarina. Siellä on nyt käyty jotain niin kuin oppiläksyä läpi. Jotain oppiläksyä läpi. Miten mä sanoisin? Vähän niin kuin hakattu päätä seinään jonkun asian kanssa. Onko se rumasti sanottu? Mutta jotenkin niin, että ei. Tämä homma, nyt pitää niin kuin muuttaa jotakin. Jotain toimintatapaa täytyy muuttaa. Päästään jostain irti. Se tuli tässä. Hellitä. Hellitä, hellitä, hellitä. Jokulainen stressaava tilanne. Se on voinut olla tosi pitkäänkin. Se on voinut työn parissa olla. Ihmissuhteissa. Sä itse tiedät kyllä, mistä tässä on kyse. Uusi alku. Ihan uusi inspiraatio, ihan uudella tavalla. Nyt se tarvitaan tässä kohtaa. Jotain pitäisi tehdä ihan uudella tavalla. Se on tämä. Linjautuminen jonkun uuden kanssa. Valaistuminen. Joku ahaa-hetki, joku ahaa-elämys siellä pitäisi tapahtua. Tämä muistuttaa, mä aina sanon, että tämä on niin kuin semmoinen valtavan kokoinen tulitikku, joka pitäisi nyt sytyttää palamaan. Jotain pitäisi tehdä ihan uudella tavalla. Uudella tavalla, eri tavalla kuin ennen. Se ei suju sillä samalla tavalla tekemällä. Pitäisi tehdä muutos johonkin. Pakan pohjalla.
miekkojen ysi, mutta ei me sitä oteta, mutta mä halusin vaan näyttää, että se jäi sinne. Siellä on oikeasti nyt jotain stressiä. No näkyyhän se täälläkin. Joo. Miekkojen lähetti. Universumi on koittanut sulle viestittää tästä asiasta. Universumi on koittanut sulle viestittää tästä asiasta. Lähetit on aina meidän viestin tuojia. Mut miten mä sanoin, vähän ehkä ikävästikin, että niin kuin hakataan päätä seinään jonkun jutun kanssa. Ne merkit on olemassa, kaos ja konflikti, ne merkit on olemassa siellä. Ja se on universumin tapa kertoa sulle, että ei näin, ei näin. Joku juttu on epätasapainossa. Ja se aiheuttaa sulle stressiä ja viestiä koittaa pukata sieltä. Silloin jos joku juttu ei onnistu, niin se on merkki siitä, että nyt täytyisi tehdä jotain eri tavalla. Pitäisi löytää se niin kuin läpimurto tämän asian kanssa. Ja se on nyt se niin kuin sun, se on se mieli, joka siellä hannaa vastaan. Lähetithän on aina oppilaita ja miekkojen lähetti on mielen alueen oppilas. Eli nyt se mieli ei anna periksi jossain asiassa. Sen takia siitä tulee se, että hakataan päätä seinään. Semmoinen kuva mulla niin kuin tuli jostakin. Niin, ja olihan se täälläkin. Oma mieli. Jollain tavalla niin kuin oma taipumaton mieli, joka ei suostu näkemään uudella tavalla asioita. Ja sen takia nyt se mieli pitäisi hiljentää. Ja sitä on kuvattu näin. Meidän täytyy pystyä hiljentämään se meidän mieli. Koska silloin nämä viestit, silloin se inspiraatio, se uusi, ei mahdu sinne meidän mielen vilinään tulemaan. Jos me ollaan liian kiireisiä, jos me annetaan sen meidän mielen luoda se häly. Mielen hiljentäminen on oikea vastaus tähän. Se, että jotain täytyisi tehdä uudella tavalla. Siellä on todellakin, sauvojen kymppiä ei tullut. Sauvojen kymppi, mä sanoin, että mä näin sen sauvojen kympin. Missäs kohtaa mä näin sen? Niin se oli heti tämän ekan kortin kohdalla. No. Meillä ei ole sauvojen kymppiä vielä täällä pöydässä, mutta meillä on sauvojen ysi ja sauvojen ässä. Siinähän meillä on yhteensä 10 sauva, eli sauvojen kymppi. Mutta nyt meillä ei ole sitä itse sauvojen kymppikorttia täällä, koska sä oot vasta niin kuin tässä sauvojen ysi tilanteessa stressaantuneena, siellä on taakkaa jostakin. Ja siinä vaiheessa, kun me saadaan tänne sauvojen kymppikortti, niin silloin sä oot jo valmis laskeen sen taakan alas. Ja nyt sun pitäisi saada se inspiraatio ja ymmärtää, että tämä taakka on laskettava alas. Ja sen jälkeen vasta se sauvojen kymppikortti voi tänne tulla. Siellä on taakkaa jostakin koetusta. Mikä se ikinä se tilanne siellä sulla onkaan. Ja se täytyisi laskea alas. Mielen hiljentämisen kautta. Tämä kaos ja konflikti voi olla monenlaisia asioita, mutta siellä on side siellä pään ympärillä kertomassa siitä, että siellä on niin kuin koettu paljon.
Ja sitten sen muistaminen tietenkin myös, että nyt nämä kokemukset sieltä menneisyydestä, mitä tämä sulla onkaan, tämä kaaosi, konflikti, niin ne on itse asiassa sun vahvuus. Ne on tehnyt susta vahvan ja ne tulee tekemään susta vahvan. Ne asiat, mitä sä koet ja oot kokenut. Sä pystyt kääntämään kaikki ne asiat sun vahvuudeksi. Mutta jonkinlainen ajatustavan muutos siellä pitäisi tapahtua, jotta tämä sauvojen ysi päästäisi muuttamaan sauvojen kympiksi. Ja sä oot melkein jo maalilinjalla. Ihan jo melkein. Ja sä oot tehnyt ihan valtavan paljon töitä. Sä oot pysynyt tosi lujana. Susta on löytynyt tahdonvoimaa ja omistautumista ihan valtavan paljon ja ehkä niin kuin liikaakin. Että tää on päässyt aika pitkälle tää tilanne, mikä tää nyt ikinä sitten onkaan. Mutta nyt olisi taakan alaslaskemisen aika seuraavaksi. Ja kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin sulle. Kiitos paljon. Nyt me jatketaan Kalat-merkin kanssa. No heippa kalat. Lähdetään ottamaan Kalat-merkille viestiä seuraavaksi. Tehdään kolmen kortin tulkinta. Tämä hetki, menneisyys ja tulevaisuus. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti tähän hetkeen Kalat-merkille, joka meille halutaan tähän hetkeen tuoda? Tasapaino. To be fair. Tämä on meidän oikeudenmukaisuuskortti ja tämä on itse asiassa tullut tuolla jo muutaman muunkin merkin kohdalla. Tasapainon löytäminen. Vaakamerkin aika. Vaakamerkin aika. Tämä vaatii jollakulla teistä jonkinlaista joustavuutta tämä. Tasapainottaminen. En osaa sanoa, mistä tämä tuli, mutta se on jollekin teistä. Joustavuutta jossakin asiassa. Ehkä jossain näkökulmassa. Tasapainoa sä haet. Se voi olla sun oma feminiini- ja maskuliinienergian tasapainoa. Se voi olla tasapainoa. Antamisen ja saamisen tasapainoa, mitä tahansa tasapainoa täällä nyt haetaan. Omien tunteiden tasapainoa, oman mielen tasapainoa. Mitä tahansa. Go the distance. Siinä ollaan lähellä maalilinjaa. Siellä ollaan menossa pitkälle. Ja siellä halutaan päästä pitkälle. Siellä halutaan saavuttaa maalilinja, siellä halutaan saavuttaa omat toiveet. Sä oot saattanut tehdä jo pitkään tätä matkaa. Ja tää tasapaino on tulossa. Sä haet jollain tavalla jossain tilanteessa tasapainoa, oikeudenmukaisuutta, avoimuutta, jotain näistä asioista, rehellisyyttä. Totuutta. Sielun kumppanit tulevaisuudessa. Vau. Kato taas lisää. Taas lisää. Siellä halutaan säilyttää ja saavuttaa tasapaino ja vakaa sielun kumppanuussuhde. Sielun kumppanit voi olla meidän romanttisia rakkauksia, ne voi olla ystäviä,
Ne voi olla meidän työkavereita, ne voi olla mitä tahansa. Mutta nyt tässä on jostain ihmissuhteesta kyse. Ja tasapainon saavuttamisesta siellä. Jotta tämä sielun kumppanuus voi jatkua tulevaisuudessakin. Koska sitä sä toivot ja sitä sä oot toivonut. Sauvojen kuningatar. Tämä vaatii nyt jotain tekoja. Tämä vaatii jollain tavalla ulospäin suuntautuvaa energiaa. Ulospäin suuntautumista. Omien toiveiden ja tarpeiden kertomista. Avointa kommunikointia, joka on rehellistä, reilua. Tässä tuli se avoimuus. Tämä vaatii nyt ulospäin suuntautumista. Sinun ja tämän sielun kumppanin tai sielun kumppaneiden kesken. Kommunikointi on tosi tärkeää. Avoimuus. Teot. Teot, joita te lähdette tekemään. Ja se, että te todella teette töitä tämän asian eteen. Että olette valmiit satsaamaan tähän. Silloin se voi mennä pitkälle. Mutta nyt tämä vaatii jotenkin tosi semmoista niinku avointa ja rehellistä toimintaa. Ja tekoja. Silloinhan se on tasapainossa, jos molemmat on sitä mieltä, että mä haluan satsata tähän paljon. Mä en halua mokata tätä, mä en halua menettää tätä. Mä haluan tehdä tekoja tämän eteen, että me saadaan tämä toimimaan. Niin, että molemmat haluaa ja toimii. Yhtä lailla ja yhtä paljon niiden yhteisten asioiden eteen. Siellä on lähdetty eteenpäin. Siellä on oltu valmiita lähteä. Go the distance. Siellä on oltu valmiita lähteä eteenpäin. Siellä on oltu valmiita lähtemään yhteiselle matkalle. Mitä se sitten teidän tapauksessa tarkoittaakaan. Sieltä on löytynyt motivaatiot. Sieltä on löytynyt se kipinä. Ja siellä on lähdetty aika nopeastikin eteenpäin. Jonkun teistä kohdalla. Onko siellä lähdetty ehkä liiankin nopeasti? En tiedä. Tämä nyt tulee sanottavaksi, koska meillä nyt on tämä juokseva gepardi täällä ja sitten vielä vaunutkin tuli menneisyyteen, niin se tuli sanottavaksi, koska tässä tasapainosta puhuttiin, niin se tuli mun mieleen. Motivaation, tekojen, draivin ja tahdon ja yhteisen tahdon ja halun voimalla mennään pitkälle. Se sama ajatus on tässä vaunut-kortissa, mikä on sauvojen kuningattaressakin. Se tekojen tekeminen. Itse epäilykset pois. Jos sä taas oot etsinyt parisuhdetta, niin se tapahtuukin nopeammin kuin sä luulitkaan. Tai jos sä olit etsinyt töitä, niin sä löydätkin sen työn nopeammin kuin saisit ikinä uskon. Sen motivaation avulla, sen inspiraation, tekojen, sen siihen satsaamisen avulla. Ja jos on kahdesta ihmisestä kyse, niin yhdessä. Ja että se suunta on sama.
yhdessä. Ihan niin kuin vaunuissa täytyy se suunta olla molemmilla näillä, oli ne sitten mitä tahansa hevosia tai mitkä tahansa sitä meidän vaunua, sitä meidän parisuhdetta, sitä meidän ihmissuhdetta vie eteenpäin, että et se suunta on sama. Ja tasapainoinen. Silloin niiden vaunujen eteenpäin liikkuminen onnistuu. Eikö se vähän näin ole? Joo, kyllä tässä jotakin yhteistä työstämistä, tai sitten jos sä oot yksin, niin on eri asia, mutta yhdessä työstämistä, sitä tässä korostetaan. Tämä on nimenomaan työnteon ja näiden asioiden työstämisen kortti. Et se samahan tuli täällä, että yhdessä me päästään pitkälle, kun me ollaan molemmat valmiita niihin tekoihin, kun me ollaan valmiita työstämään näitä asioita. Niin kauan, kun siellä on halu työstää niitä asioita, kun molemmat on valmiita satsaamaan siihen juttuun, niin kauan kaikki on hyvin. Ja jos niin on, niin se on huikea juttu. Mutta joku asia siellä niinku vaatii työtä ja työstämistä. Yhdessä. Yhdessä päästään pitkälle. Yhdessä. Kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin. Kiitos paljon. Nyt me siirrytään Skorpiooniin. No heippa, Skorpiooni! On Skorpioonin tulkinnan vuoro. Tehdään semmoinen kolmen kortin tulkinta. Tämä hetki, menneisyys ja tulevaisuus. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti Skorpioonille tähän hetkeen? Kiitos. Skorpioonille tähän hetkeen. Syvä tietämys. Sinussa on syvä tietämys. Mulla tulee ylipapitar tästä mieleen. Jostakin asiasta sä tiedät kyllä. Sä tiedät kyllä, mitä sun kuuluu tehdä. Sä tiedät, missä sun kuuluu olla. Sun intuitio ja sydän kertoo sen sulle. Älä epäile sitä. Älä koskaan epäile sitä. Se meidän polku ei aina kulje sitä kautta ja sellaisten vaiheiden kautta, kun me ehkä luultas, että se kulkee. Mutta se ei tarkoita sitä, ettäkö me ei silti oltaisi oikealla polulla ja tiedettäisi tasan, missä meidän kuuluu olla. Sielun kumppanit. Me saatiin tää kalat merkillekin. Ja saatiin jollekin muullekin, jota mä en enää muista. Syvä tietämys. Sielun kumppanit. Tää voi olla sitä, että sä saat jonkun kumppanuuden, jos tässä on sun töistä kyse. Tai että sitä kumppanuutta vielä siellä odotellaan. Sitten jos tässä on rakkaudesta kyse, niin sulla on syvä tietämys jostakin ihmissuhteesta, joka on jo tullut sun elämään, joka on jo sun elämässä. Ja manifestointikortti. Syvä tietämys, manifestointi. Mitä sä haluut sun tulevaisuuteen luoda? Mikä se on? Mitä sä haluat? Silloin kun sulla on syvä tietämys siitä, niin silloin se tapahtuu. Mitkä on sun toiveet? Millä tavalla sä puhut universumille? Millä tavalla sä puhut universumille? Toivotko sä sinne, ootko sä toivonut sinne kumppanuutta?
Vai onko se sinne jo tullut? Jos se ei ole vielä tullut, niin kuinka sä puhut universumille? Ja jos se on jo tullut sinne, niin kuinka sä siinä vaiheessa puhut universumille? Mitä sä haluat luoda tulevaisuuteen? Koska kaikki on auki. Kaikki on kiinni siitä, mitä sä itse haluat sinne luoda. Mutta jonkinlaisesta kumppanuudesta tässä nyt puhutaan. Voisiko sun yksi vaihtoehto siellä sun työn parissa, että sinne tulisi jonkinlainen kumppanuus? Että se lähtisi tekemään yhteistyötä? Jotenkin sitä korostetaan, ellei ole rakkaudesta kyse. Tässä on jonkinlaisesta uudesta alusta. Sä oot aloittanut, sä oot tehnyt jonkun rohkean teon. Tai sit sä oot tekemässä sitä. Sun elämään on tullut sielun kumppani ja se on sulle se rohkea teko. Uusi polku, uusi rakkaus, uusi työ, mitä tahansa uutta, uusi seikkailu. Ja sä tiedät ja oot tiennyt. Sussa on se syvä tietämys. Luota siihen. Luota siihen, että sä oot oikealla polulla. Täällä on myöskin tää kumppanuus. Uskollinen. Siellä on se koira. Tän narrin kanssa. Niin nyt tää näkyy jotenkin tällainen uskollinen kumppanuus tässäkin. Uskollisuus. Ihan ehdottomasti jollain teistä on kyse omasta yrityksestä, sauvojen kuningas. Jostakin työhön liittyvästä asiasta, uudesta alusta. Mutta nyt tosiaan siihen liittyy joku kumppanuus. Oletko koskaan miettinyt yhteistyön tekemistä? Sauvojen kuningas on nimenomaan se, yrittäjähenkisin. Hän on, miksi mä en osaa puhua enää? Hän on se yrittäjähenkisin. Hän on inspiroiva, hän inspiroi muita. Ja jos tässä on rakkaudesta kyse, niin sun elämään on ehkä astunut tämmöinen ihminen. Tai sit joku muulainen sielun kumppani on inspiroinut sinua tähän uuteen alkuun. Tämä on joko sinä, tämä inspiroiva energia, tai sitten se on joku muu. Jos sun elämässä ei ole tämmöistä vielä, niin sitten se oot sinä. Koska se tuli menneisyys paikalle meille. Mutta sitten kun meillä on täällä tämä sielun kumppani, niin mun tulee mieleen se, että tämä inspiroiva ihminen on nimenomaan se sielun kumppani. Ja hän on yrittäjä. Hän on jollain lailla hyvin semmoinen inspiroiva, ulospäin suuntautunut, ellei se ole sitten sinä. Ja sulla on syvä tietämys siitä, että vau, wow, tämä on se oikea. Nyt tässä on uusi alku. Nyt lähdetään manifestoimaan tulevaisuutta. Tai sitten sä oot inspiroitunut uudesta alusta. Sulle puhutaan täällä kumppanuudesta sun yrittäjäuralla. Tai sä oot inspiroitunut lähtemään jonkun kumppanin kanssa luomaan jotain uutta. Mutta ihana uusi alku täällä on. Ja siellä on syvä tietämys siitä, mitä sun kuuluu tehdä. Luota siihen. Luota siihen tietämykseen, joka sussa on. Joku teistä on hoitaja. Se tulee tuosta syvän tietämyksen kortista, koska se muistuttaa aina mua ylipapittaresta tämä kortti. Ylipapitar on tietäjä, parantaja, neuvonantaja, opettaja, henkinen opettaja, kaikkea tämän kaltaista.
ja miekkojen kuningatar. Kyllä täällä on kumppanuus. Nyt täällä on miekkojen kuningatar ja sauvojen kuningas. Se on tärkeää tässä uudessa alussa, tämä kumppanuus. Oli sitten työstä kyse, josta on sulle tarkoitettu, tai oli rakkaudesta kyse. Sun elämään on tullut joku. Miekkojen kuningatar, sauvojen kuningas. Tai sit sä oot tää sauvojen kuningas, yrittäjä. Ja sä otat sinne sitten sen kumppanin. Miekkojen kuningatar. Voi olla miehiä, naisia. Ei ole mitään väliä sitten sukupuolella. Voi olla kumpaa sukupuolta tahansa. Nää kuvataan vaan niinku heidän luonteitaan. Kumppanuus on tärkeää tässä uudessa alussa. Siitä tänne täällä nyt jollekin puhutaan. Uskollisesta kumppanista, sielun kumppanista. Ja jos tässä on rakkaudesta kyse, niin sulla on syvä tietämys, että sulla on tässä nyt olemassa uusi alku jonkun kanssa. Ja yhdessä te luotte tämän tulevaisuuden rohkeasti, niin kuin narri tekee. Kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin teille. Toivottavasti tästä oli apua. Toivon sitä kovasti. Ja ihanaa tätä päivää kaikille teille. Moikka!